Karismaattisen liikkeen harhojen ja Raamatun vastaisten käytäntöjen arviointi on ollut Suomessa harvinaista. Monissa tapauksissa seurakuntalaisten on jopa annettu ymmärtää, että arvostelijoiden kritiikki on vaarallista tai ainakin turhaa. Viime marraskuussa karismaattisen liikkeen terveeseen pohjaan uskovat tahot järjestivät Älkää eksykö -tapahtuman Helsingin vanhassa kirkossa. Tuossa tilaisuudessa käsiteltiin lähinnä menestysteologia-harhaa. Tilaisuudessa erityisesti intialainen pääpuhuja Prem Kodali toi hyvin esille menestysteologian harhaoppisuuden. Tilaisuus sai jatkoa, kun Helsingin lähetysseurakunnassa pidettiin Koetelkaa kaikki -seminaari maaliskuussa. Samalla julkaistiin samanniminen monen henkilön kirjoituksia käsittävä Aikamedian kustantama kirja. Kirja on aihepiiriltään laajahko, sisältäen erilaatuisia katsauksia aikamme hengellisten ilmiöiden arviointiin. Osassa artikkeleita vastustetaan nyt jo varsin selkeästikin nähtäviä vääriä opetuksia. Perusajatus lienee kuitenkin, että karismaattinen liike on pohjaltaan terve uskon liike. Suurin osa kirjan kirjoittajista omaa helluntai-taustan. Jos Suomen helluntai-liike ottaisi kirjassa esitettyjä seikkoja tosissaan, sen seurakunnat joutuisivat hyvin vakavasti tarkastelemaan omaksumiaan oppeja ja käytäntöjä sekä yhteyksiään erinäisiin julistajiin. 2 kirjoittajaa arvostelee uusi apostolinen uskonpuhdistusliikettä, New Apostolic Reformation, josta jo vuosien ajan on muutenkin varoitettu Suomessakin, mutta varoittajien puheita ja kirjoituksia ei ole seurakunnissa juurikaan huomioitu. Uusi apostolinen uskonpuhdistusliikkeestä on tullut karismaattisen liikkeen käyttövoima. Ulospäin se näyttäytyy vapaamuotoisena ja löyhänä verkostona. Tätä verkostoa hallitsee kuitenkin tehokkaasti liikkeessä valtaa pitävien joukko, joiden opetusvideoiden, kirjojen ja lehtien välityksellä leviää laajalti ympäri maailman. Monet kansainväliset karismaattiset konferenssit, joihin kokoontuu tuhansia osanottajia maailman eri puolilta, ylläpitävät mielikuvaa suuresta ja merkittävästä uskonpuhdistuksesta, joka käsitetään Jumalan työksi. Liike osaa hyödyntää tehokkaasti internettiä ja levittää ideologiaansa ympäri maailmaa sen avulla. Sen konferensseja ja kokouksia voi seurata myös netissä. Johtajiensa mukaan se ei ole organisaatio, ei kultti, eikä se muuta oppikäsityksiä. Kaikki nämä väitteet ovat paikkansa pitämättömiä. Se on selvä ja tunnistettava organisaatio, niin sanottuine apostoleineen ja profeettoineen, vaikka se onkin verkostomuotoinen. Sillä on selvät kultilliset ominaispiirteet, ja se korostaa uutta ilmoitusta, muuttaen Raamatun ainoaa ja oikeaa ilmoitusta. Mainitun Helsingin lähetysseurakunnan johtaja, pastori Petri Mäkilä, uskoo, että karismaattisella liikkeellä on terve perustus. Monien muidenkin mielestä karismaattinen liike on pohjaltaan terve ja raamatullinen uskon liike. Se tarvitsee vain vähän korjausta. Seminaarin jälkeisessä Sanalehden haastattelussa Mäkilä muistutti: kun katseemme on kiinnitettynä Kristukseen, uskomme alkajaan ja täyttäjään, se varjelee meidät eksytyksiltä. Tämä on hyvä ohje, mutta mihin niistä monista Kristushahmoista, joita aikamme tarjoaa, pitäisi katsoa? Ja muistiko Mäkilä tämän ohjeensa? Pian seminaarin jälkeen toukokuussa hän oli mukana Nokia-mission perillisen eli Missio Maailman tilaisuudessa, jossa karismaattisen liikkeen naisjulistaja Heidi Baker oli pääpuhujana. Lähetysseurakunta on Missio Maailman yhteistyöseurakunta. Heidi Baker on väärä profeetta, joka hakee säännöllisesti voitelunsa Toronton herätyksestä ja kuuluu tuon herätyksen johtajan John Aanottin apostolisen auktoriteetin alle. Aanot on uusi apostolinen uskonpuhdistusliikkeen merkittävä apostoli
ja Baker-Samon liikkeen tunnustettu profeetta. Tilaisuudessa puhui myös suomalainen julistajakomeetta Patrick Tiainen, joka aivan avoimesti kertoo olevansa äärikarismaattisen uskon sanaopin seuraaja. Uskon sana on menestysteologian kantava voima. Missiomaailma, kuten sen edeltäjä, edustavat kaikkea sitä, mistä edellä mainituissa tilaisuuksissa pyrittiin varoittamaan. Nämä ristiriitaisuudet eivät juuri soita hälytyskelloja suomalaisissa kristityissä johtajissa. Tällainen toiminta pakottaa ihmettelemään, kuinka eräät varoittajina esiintyvät istuvat ikään kuin kahdella tuolilla. Varoitetaan, kun se tuntuu sopivalta, ja kun tuntuu sopivalta, ollaan taas mukana tukemassa harhaa. Varmaan siinä on oma logiikkansa ja ihmisillä hyvät perustelut, mutta sokea usko karismaattisen liikkeen terveeseen pohjaan vain edesauttaa epäterveen karismaattisuuden kasvua. Hyvin se Suomessa onkin kasvanut. Kokemukseni mukaan harva seurakuntajohtaja ja julistaja tietää tai välittää tietää karismaattisen liikkeen ja sen julistajien harhoista ja taustoista. Heille tuntuu riittävän se, että puhuja tai esiintyjä saa joukot liikkeelle ja väkeä tilaisuuksiin. Sanoman ei enää ole niin väliä. Se on ollut ja on äärimmäisen surullista seurattavaa, sillä siinä pelataan ihmisten iankaikkisen elämän osallisuudella. Ilahduttavaa on kuitenkin se, että on myös niitä julistajia, jotka Jumalan armosta kääntyvät rehellisesti erehdyksestään ja alkavat varoittaa muita. Kaikkihan me erehdymme ja teemme virheitä, mutta niistä opitaan eikä niihin rakastuta. Juuri näin tervettä kristillisyyttä ylläpidetään. Ei niin, että koetelkaa kaikki ja pitäkää se, mikä hyvää on puheissa, vaan se laitetaan myös käytäntöön ja näytetään esimerkkiä. Olen vahvasti sitä mieltä, että käsitys karismaattisen liikkeen terveestä pohjasta ontuu pahasti. Tarkoitus on käsitellä koko liikettä yleisellä tasolla, ei sen yksittäisiä jäseniä. En esimerkiksi väitä, etteikö ihmisiä olisi tullut uskoon liikkeen piirissä. Suuressa armossaan Jumala kyllä ilmoittaa itsensä jokaiselle syntiselle, joka aidosti häntä etsii ja tarvitsee. Sen piirissä on toki julistettu Kristusta, tosin vaihtelevasti ja monesti ikään kuin sivuseikkana. Liikkeessä on myös ollut joitakin harvoja epäterveistä opeista varoittajia. Terveen kristillisyyden käsitän siten, että sen piirissä ollaan valmiita tutkimaan, arvioimaan ja pysymään erossa sellaisesta, jolla ei ole selkeää raamatullista pohjaa. Terve kristillisyys ymmärtää, että valhe ja petos on aina jopa valkeuden enkeliksi pukeutuneena, kuten 2 korintolaisille 11.14 mainitsee, kynnyksellä odottamassa, koska pääsee sisään. Terve kristillisyys hyväksyy myös inhimilliset mielipide-erot kristinuskon niin sanotuissa kehällisissä kysymyksissä. Eli sen, että meillä rajallisilla ihmisillä on aina käsityseroja. Ja aina on hyvä pitää mielessä, että itsellä ei ole lopullista totuutta kaikesta. Terve kristillisyys ei koskaan ole tarvinnut karismaattista kaaosliikettä, sillä kaauksesta on kyse, ei uudistuksesta. Kun karismaattista liikettä kuvataan uudistusliikkeenä, joka toi ja tuo Pyhän Hengen armolahjat kaikkiin kirkkokuntiin, annetaan väärä kuva Pyhästä Hengestä ja raamatullisista armolahjoista. Käsittelen eräitä epäraamatullisia oppeja, käytäntöjä ja yhteyksiä, jotka ovat olleet mukana jo karismaattisen liikkeen alussa ja ovat edelleen sen perustana. Väärä oppi näyttäytyy usein alussa ikään kuin oikeana. Siinä saattaa olla vain pieniä poikkeamia Raamatun totuudesta, ja sen havaitsevat aluksi ne, joiden aistit tottumuksesta ovat harjaantuneet erottamaan hyvän pahasta. Hebrealaiskirje 5.14. Tavallista on myös, että varoittajia ei uskota.
Suurin osa ihmisiä suuntautuu aina sinne, missä on näkyvyyttä, massoja, viihdettä, hälyä ja hulinaa. Aikaa myöten juopa totuuden ja valheen välillä aina kasvaa, sillä totuus pysyy samana, mutta valhe aina lisääntyy. Tämä pitää hyvin paikkansa karismaattisen liikkeen kehityksessä. Pakosta joudun käsittelemään aihettani hyvin rajoitetusti, mutta pyrin tuomaan ilmi pääseikkoja. Helluntailiikkeen tietosanakirja Dictionary of Pentecostal and Charismatic Movements liittää karismaattisen liikkeen synnyn jo 1940-luvun amerikkalaiseen parantaja-evankelista liikkeeseen. Näitä olivat muun muassa Oral Roberts, T.L. Osborne, William Branham ja Gordon Lindsay. Jo ennen näitä voidaan luetella muun muassa Aimee Semple McPherson, Charles Parham, John Dewey ja Essek William Kenyon, joiden polkuja karismaattinen liike myös kulkee. Henkilöihin ei ole mahdollista keskittyä, mutta sanottakoon, että kaikkien näiden oppi-isien ja äitien opetuksista ja käytännöistä löytyy monenlaisia Raamatulle vastakkaisia seikkoja. Branham muun muassa kielsi Jumalan kolmiyhteyden ja korotti itsensä ilmestyskirja 10.7 enkeliksi ynnä muuta. Mainitut henkilöt yhdessä muiden vastaavien persoonien kanssa ovat edelleen korkeasti arvostettuja karismaattisen liikkeen johtajien ja jäsenten keskuudessa. Myös 40-luvulla esiin tullut Latter Rain eli myöhäissadeliike ja sen edustama kristittyjen maailmanvalloitus ennen Kristuksen paluuta on ollut karismaattisuuden pohjalla jo alusta ja vahvistunut uusi apostolinen uskonpuhdistus liikkeessä. Vaikka Amerikan helluntailiike Assemblies of God julisti Latter Rain opit harhaopeiksi jo 40-luvun lopulla, eikä ole sitä perunut, Amerikan ja maailman helluntailiike on osoittanut hengellistä velttoutta jättäen julistuksen käytännössä lähes huomiotta. Samaa velttoutta ovat sittemmin osoittaneet muutkin kirkko- ja seurakuntaliikkeet. Latter Rain-liike sai alkunsa Kanadassa eräässä yhteisössä vuonna 1948, leviten pian Amerikan helluntailiikkeen keskuuteen. Yhteisön raamattukoulussa koettu muun muassa kaataminen ja kaatuminen ja profetointi tulkittiin Joelin kirjan lupaamaksi myöhäissateeksi ja historian viimeiseksi suureksi herätykseksi. Herätys olisi Israelin kolmannen suuren juhlan, lehtimajan juhlan täyttymys ja edeltäisi Jeesuksen tulemusta. Liike painotti apostolien ja profeettojen merkitystä seurakunnalle. Sen piirissä syntyi monia harhaopetuksia. Latter Rain sai aikaan sekaannusta ja teki hallaa monille ihmisille, jotka hakivat siunausta liikkeen profeettojen käsien päälle panemisen kautta. Vuonna 1949 AOG tuomitsi harhaopeiksi Latter Rain opetuksia, kuten väitettyjen pyhän hengen lahjojen ja kokemusten siirtämisen ihmiseltä toiselle kätten päälle panemisen ja profetoimisen kautta. Että seurakunnan tulisi olla aikamme apostolien ja profeettojen johdossa. Että synti tulee tunnustaa ihmiselle, joka antaa siitä vapautuksen. Että kielillä puhuminen olisi erityinen lahja lähetystyötä varten. Ja että yksittäistä ihmistä ohjataan toimimaan henkilökohtaisten tiedon sanojen ja profeetioiden kautta. AOG:n piirissä on sen jälkeenkin annettu muita nykyistä uushelluntailaista ja karismaattista liikettä kritisoivia lausumia, mutta niiden vaikutus on vähäinen. Kansainvälisissä helluntai-konferensseissa helluntai-johtajat viihtyvät nykyisin yhdessä karismaattisen ja uuden apostolisen uskonpuhdistusliikkeen vaikuttajien kanssa. Vuonna 2014 pidetyn tällaisen konferenssin YouTube-videossaan liikkeessä tunnettu naisprofeetta Cindy Jacobs mainitsi,
että konferenssi on todella lopun ajan juttu. Jacobs kuuluu näiden konferenssien puheenjohtajistoon. Uskotaan, että viimeistään vuonna 2033 uuden apostolisen uskonpuhdistuksen apostolit ja profeetat ovat vallassa maan päällä. Monet katsovat karismaattisen liikkeen alun merkkipaaluksi, kun vuonna 1960 episkopaalisen kirkon pappi Dennis Bennett ilmoitti täyttyneensä hengellä ja saaneensa sen merkiksi kielillä puhumisen lahjan. Tästä kokemuksesta nostettiin häly, kristillinen media tarttui siihen, ja pian samaa hengellä täyttymisen kokemusta alettiin etsiä monien muidenkin perinteisten kirkkokuntien piirissä. Väärä henkiopetus sai pian tukevan jalansijan, kun julistajat alkoivat enentyvässä määrin opettaa ja kirjoittaa pyhästä hengestä. Sanottiin, että pyhä henki on ollut kristillisyydessä laiminlyöty Jumal-persoona, joka kuitenkin haluaa ja janoaa yhteyttä ihmiseen. Karismaattinen liike näki itsensä erityisenä totuuden tuojana pyhästä hengestä. Pian tämä pyhä henki nähtiin ja koettiin erilaisten fyysisten kokemusten ja sielunmaailman tunteiden aikaansaajaksi. Amerikkalaiset, kannattajiensa varoilla rikastuneet TV-saarnaajat edelleen vahvistivat tätä harhaa. Liikkeessä jo edesmennyttä Kenneth Haginia pidetään yleisesti karismaattisuuden isähahmona. Hagin plagioi kirjoihinsa edellä mainitun Kenyonin tekstejä. Mainitakoon myös, että Patrick Tiainen pitää Haginia oppi-isänään. Asiaan ei voida tässä perehtyä syvemmin, mutta on selvää, että Kenyonin opetukset ovat olleet monin tavoin ratkaisevassa asemassa jo karismaattisen liikkeen alussa. Kenyon uskoi ihmisen suuriin mahdollisuuksiin jo tässä ajassa. Hän liitti kristilliseen näkemykseensä aikansa New Age-liikkeen eli New Thought-liikkeen opetuksia, joita muun muassa kristillinen tiede-liike edustaa maailmanlaajuisesti. Häntä kiehtoi ajatus maailmankaikkeudessa vaikuttavista laeista, jotka palvelevat sitä, joka tulee niistä tietoiseksi. Tämä okkultinen ajatus on uskon sanaopin perustana. Näissä opetuksissa parantuminen ja parantaminen on keskeisellä sijalla yhdessä maallisen menestymisen kanssa, ja Raamatun tekstit ja Kristuksen tehtävä tulkitaan juuri siinä valossa. Tämän opetuksen karismaattinen liike imi itseensä ja on vienyt sitä eteenpäin uskon sana- ja menestysteologia harhoissa. Eräs toinen merkittävä taho oli Agnes Sanford, joka on sisäinen parantuminen liikkeen äiti. Sanfordin opetuksissa elää voimakas New Age-ääni. Sanfordin maailmankuva oli panteistinen, Jumala on kaikkialla ja kaikessa. Hänen kristuskuvansa tuli enemmän New Thought-liikkeen opetuksista kuin Raamatusta. Sanfordin opetuksista esimerkkinä muun muassa, että Kristuksen ristille vuodattama veri olisi elämän voima, joka ristille kuivuttuaan kulkeutui tuulen mukana koko maailmaan, sekoittuen kaikkeen elämään taivaallisena energiana, jota hengitämme. Hän myös liitti kosmisen, mystisen ja jumalallisen värähtelyn opetukseensa. Esimerkiksi pyhä henki on Jumalan elämän korkeinta värähtelyä ja niin edelleen. Karismaattinen liike katsoo olevansa kaikkien eri suuntien kristittyjen kokoaja ja Jumalan työkalu lopun aikana. Sen piirissä ei ole koskaan erityisemmin arvostettu protestanttista uskonkäsitystä, vaan on alusta saakka pyritty laajenemaan myös katoliseen kirkkoon, hakien aktiivisesti yhteistyötä sen toimijoiden kanssa. Katolisesta kirkosta ja katolilaisista karismaattisista tulikin pian karismaattisen liikkeen tärkeä osa. Liikkeen ensimmäisessä suuressa konferenssissa vuonna 1977 Kansas Cityssä karismaattiset katolilaiset ja protestantit esiintyivät yhdessä.
New Orleansissa vuonna 1987 kokoonnuttiin uudelleen yhteiseen jättikonferenssiin. Siellä julkaistiin katolilaisten ja protestanttisten karismaatikkojen johtajien yhteinen tavoite ja unelma evankelioida maailma vuoteen 2000 mennessä. Katolilaisen johtajan Tom Forrestin mukaan Jeesus ei voi palata takaisin maan päälle ennen kuin kaikki kristityt, katolilaiset ja protestantit, ovat yhtyneet ja yhdessä evankelioivat maailman. Vuonna 1990 kokoonnuttiin Indianapolisissa Pyhän Hengen ja maailman evankelioimisen konferenssiin. Tuolloin yksi tapahtuman puheenjohtajista, helluntainjohtaja Vinson Sainan, esitti, että 1990-luku tulee olemaan seurakunnan historian suurin vuosikymmen maailman evankelioimisessa. Katolilaiset sanovat karismaattisen hengellä täyttymisen tehneen heistä parempia katolilaisia, hartaampia neitsyt Marian palvojia, katolisen kirkon sakramenttien seuraajia ja niin edelleen. Protestanttisista seurakuntaliikkeistä olevat karismaattiset ovat puolestaan hyväksyneet katolisen kirkon uskon raamatulliseksi uskoksi. Tai vähintäänkin, että uskon erot eivät ole merkittäviä. Nykyisin karismaattiset ja heihin liittyneet uusevankeliset johtajat eivät ole enää vuosiin epäröineet ylistää paavia koko kristikunnan päänä. Näin muun muassa tunnetut Billy Graham, Rick Warren ja Kenneth Copeland. Tästä esimerkkejä Billy Graham vuonna 1980. Paavi pyrkii vastaamaan aikamme hengelliseen nälkään, kuten kaikki kristityt läpi vuosisatojen, osoittamalla ihmisille Kristuksen. Warren vuonna 2014. Iloitsemme, että Pyhä Isä, siis Paavi, on saanut maailman huomion ja tehnyt niin paljon hyvää kristilliselle uskolle. Warren on kutsunut Paavia myös meidän Paavimme nimellä. Copeland vuonna 2014. Joten tottelevaisuudesta Herraamme ja hänen sanansa kohtaan me liitymme uskossamme Paavi Franciskukseen. Ja edelleen, Paavi on mies täynnä Jeesuksen rakkautta. Tapaamisessamme hänen kanssaan me kaikki 8 henkeä liikutuimme vahvasta Pyhän Hengen läsnäolosta. Kyseessä oli tapaaminen Paavin kanssa Vatikaanissa yhdessä 7 muun karismaattisen johtajan kanssa. Kun aikanaan jo paljon yli 20 vuotta sitten aloin vahvemmin epäillä karismaattista liikettä, panin pian merkille, että liikkeen ja sen emoliikkeen eli helluntailiikkeen piirissä ei tosiasiassa juurikaan arvioitu karismaattisia oppeja ja käytäntöjä. Vaikka opetus saattoi olla erittäin kyseenalaista, sitä ei arvosteltu, ei ainakaan julkisesti. Seurakuntalaisia ei yleisesti varoitettu juuri mistään uusista tuulista. Sen sijaan alettiin levittää älä koske Herran voideltuun varoitusta, jolla seurakuntalaisia alistettiin kaikenlaisten ulkomaisten ja kotimaisten julistajien ja vieraiden oppien auktoriteetin alle. Vaatimus, jolla kristittyjä pelotellaan ja uhkaillaan, on asiayhteydestään irtireväisty Raamatun jae, joka esiintyy Daavidin ja Saulin yhteenotossa. 1 Samuel 26:11 sekä myös Psalmi 105:15. Asiayhteydessä sillä tarkoitetaan fyysistä vahingoittamista, josta varoitetaan. Muutoin Daavidkin arvosteli Saulia tämän vainoharhaisuudesta. Israelin kuninkaat käsitettiin Jumalan voitelemiksi tehtäväänsä. Varsinainen Jumalan voideltu on yksin Kristus, Messias. Kristuksessa kaikki uskovat, eivät vain jotkut harvat ja valitut, ovat voideltuja samassa pyhässä hengessä. 1 Johannes 2:27 ja 1. korintolaiskirje 12:11.
Tämä on yksi esimerkki karismaattisen liikkeen tarkoitushakuisesta Raamatun sanan merkityksen muuttamisesta. Käsitys vahvistui Suomen seurakunnissa sitä mukaan, kun karismaattisen liikkeen opit tulivat maahamme erityisesti 80- ja 90-luvuilla. Samalla karismaattisen ja uusevankelisen liikkeen julistajien kirjoja suomennettiin myös johtavien kristillisten kustantajien toimesta. Kristillinen media ei ole tuntenut vastuutaan väärien oppien levittämisestä. Sen kautta nuo opit ja käytännöt ovat levinneet yli kaikkien seurakuntarajojen. Arvioinnin ja tarvittavan kritiikin laiminlyönti on vastaan Raamatun berealaisuutta. Muistamme, kuinka apostolien tekojen 17.11 mainitsee Berean juutalaiset jalommiksi kuin Tessalonikan siksi, että he ottivat sanan vastaan hyvin halukkaasti, mutta eritoten sen vuoksi, että he tutkivat joka päivä kirjoituksia, oliko asia niin. Sanan kuulemiseen pitää aina liittää sen omakohtainen tutkiskelu ja arviointi. Mutta siihen taas tarvitaan sanan tuntemusta. Jos sanaa ei opeteta, jos kirjoitetun sanan opetus ei enää ole keskeisellä sijalla muualla kuin korulauseissa, ei opita myöskään arvioimaan, vaan ihmisiä viskotaan kaikissa opin tuulissa. Opetuksen selvä suuntaus on ollut vähentää raamatullista, kristuskeskeistä, syntisovitusopetusta ja lisätä tunnelmaa ja viihdettä. Hengellä täyttyminen on alusta saakka ollut karismaattisen liikkeen iskulause ja sen jäsenet ovat erityisiä hengellä täytettyjä kristittyjä. Täyttymisen merkki on tavallisesti kielillä puhuminen, jota muun muassa kokoustilanteissa harjoitetaan Raamatun vastaisesti kaikki yhteenäinen puhumalla ilman selittäjää. Vaikka kielillä puhuminen mainitaan armolahjana, sitä ei Raamatussa missään kohden esitetä vaatimuksena eikä sinänsä yksiselitteisenä merkkinä hengellä täyttymisestä. Pitää myös muistaa, että raamatulliset armolahjat eivät ole oman korkeamman tai paremman hengellisyyden osoitusta, kuten karismaattisessa liikkeessä käytännössä tapahtuu. Aito lahja toimii aina yhdessä totuuden kanssa ja johtaa totuuteen, koska Pyhä Henki on totuuden henki. Siksi jo karismaattisen liikkeen alussa esiintyvät ja jatkuvat väärät profetiat, lukuisat toteutumattomat parannetuksi julistamiset ynnä muut Jumalan nimissä esitetyt valheelliset sanomat eivät ole Pyhän Hengen aikaansaannosta. Raamatussa Pyhä Henki kirkastaa yksin Kristusta ja opettaa hänestä, ei itsestään. Pyhän Hengen jakamilla raamatullisilla armolahjoilla palvellaan seurakuntaa ja kirkastetaan Kristusta, ei Pyhä Henkiä itseään eikä etenkään ihmistä. Raamattu ei ohjaa meitä rukoilemaan eikä etsimään henkeä, vaan Kristusta ja hänen kauttaan Isää. Edesmennyt amerikkalainen julistaja Vernon McGee painotti: pitäisikö meidän rukoilla Pyhää Henkeä? Muistanet, että Herra Jeesus sanoi apostoleilleen, mitä ikinä te anotte Isältä minun nimessäni, sen hän antaa teille. Johannes 16:23. Hän ei sanonut, että meidän tulee anoa Pyhältä Hengeltä, vaan että meidän tulee anoa Isältä. Joten jos haluat rukoilla oikein, niin rukoile Isää ja rukoile Kristuksen nimessä. Uskon, että meidän pitäisi käyttää Jeesuksen nimeä rukouksessa. Minä haluan Isän tietävän, milloin minä tulen hänen luoksensa. Minä tulen Jeesuksen nimessä, koska minulla ei ole paljon asemaa siellä ylhäällä, mutta Jeesuksella on. Haluan siis rukoilla Jeesuksen nimessä Isää ja luotan, että rukoilen täällä alhaalla Hengen voimassa, koska meille sanotaan, että niin meidän tulee rukoilla. Paavali sanoo, että meillä on täällä alhaalla vain 2 asetta uskovan puolustukseen, ja toinen niistä on rukoillen joka aika hengessä, ei henkeä. Voiko henki, joka pyrkii eliminoimaan muun muassa katolisen kirkon ja raamatullisen protestanttisen uskonkäsityksen erot, olla Raamatun Pyhä Henki? Voiko henki, joka korottaa jo aikanaan omituisia ja raamatun vastaisia oppeja esittäneitä ihmisiä,
olla Raamatun totuuden henki? Voiko henki, joka pyrkii yhdistämään kristityt jonkun antamansa täyttymiskokemuksen ja muiden kokemusten kautta, ja joka ohjaa ihmisiä anomaan, rukoilemaan ja pyytämään itseään, olla Raamatussa luvattu yksin Kristusta kirkastava henki? Karismaattisessa liikkeessä on alusta asti vallinnut vahva usko ihmisen auktoriteettiin. Tämä on seurausta opetuksesta, jonka mukaan Jumala erityisesti voitelee joitakin karismaattisia ihmisiä, puhuen heille suoraan ohi kirjoitusten. Nämä valitut voivat vierailla taivaassa ja puhua pelastuneiden ja jopa Kristuksen kanssa. Pyhä henki ja enkelit näyttäytyvät näille voidelluille ynnä muuta. Kaikkea tätä karismaattisen liikkeen näkyvät johtohahmot kuvaavat tapahtuvan itselleen. He mainostavat itseään kertomalla, kuinka jo lapsuudessa tai uskoontulon hetkellä he kokivat valtavia kokemuksia ja näkyjä. Kaiken tämän itsensä korostamisen kautta heidät uskotaan Jumalan voidelluiksi, joiden kautta Jumala puhuu ja välittää voimaansa. Mutta näiden kokouksiin osallistuvat ja Jumalan kosketusta haluavat kokevat lähinnä mesmerismin ja itsehypnoosin voimaa. Ihmiskeskeisyys on jatkuvasti vahvistunut ja uusi apostolinen uskonpuhdistusliike kehittää sitä edelleen, vaatimalla, että kristillisten seurakuntien tulee alistua sen apostolien ja profeettojen auktoriteetille. Heidän mielestään Jumalan tahto ja suunnitelma maailman pelastamiseksi edellyttää sitä. Tässä uuden järjestyksen seurakunnassa he ovat Jumalan asettamia johtajia, kun hän ennallistaa seurakuntansa maailmanlaajuisesti. Apostolit ja profeetat vaativat muiden tunnustavan heidän valtansa ja tottelevan heitä, koska Jumala puhuu seurakunnalleen heidän kauttaan. Väitetään, että alkuseurakunnassa vallinnut apostolinen valta kadotettiin seurakunnan historiassa, ja nyt se Jumalan toimesta palautetaan lopun ajan seurakuntaan. Nämä itsensä apostoleiksi ja profeetoiksi uskovat kuulostavat ajoittain siltä, kuin eläisivät jossakin roolipeli maailmassa. He kutsuvat itseään Jumalan kenraaleiksi, puhuvat kultaisista miekoista, vastaanottavat taivaallisia kultahippuja ja jalokivien pölyä ynnä muuta. Liike on muodostamassa pyramidia, jonka huipulla apostolit lopulta johtaisivat koko maailmaa yhdessä profeettojen kanssa. Voimme kuitenkin miettiä, kuka lopulta olisi näiden uusien apostolien yläpuolella. Yhden viitteen voi antaa esimerkiksi Luukas 4:6, jossa Lucifer viettelee Kristusta lupaamalla valtaa maailmassa. Sinulle minä annan kaiken tämän valtapiirin ja sen loiston, sillä minun haltuuni se on annettu, ja minä annan sen kenelle tahdon. Emme siis saa unohtaa, että maailma on annettu sieluvihollisen haltuun ja kaikki ihmiset sen alaisuuteen. Helena Blavatsky tunnetaan teosofisen seuran perustajana. Seura edistää okkultisen uskonnon tuntemusta. Teosofiassa myönnetään raamatullinen totuus maailman hallitsijasta, tosin se käännetään myönteiseksi asiaksi. Kirjassaan Salainen oppi Blavatsky mainitsee: saatana ja hänen kapinallinen joukkonsa siten todistaa tulleensa jumalallisen ihmisen suoriksi vapahtajiksi. Saatana on planeettamme Jumala ja ainoa Jumala. Usko Kristukseen tempaa uskovan ulos tästä maailman järjestyksestä, eikä tee hänestä tämän maailman ruhtinasta. Karismaattinen liike on tarttunut Luciferin tarjoukseen, toisin kuin Kristus omiaan johtaa. Maailman historia on tallettanut vanhat uskonnot ja niiden käsitykset jumaluudesta ja ihmisen olemuksesta, ja ne vaikuttavat yhä meidän aikanamme. Kaikista muista uskonkäsityksistä raamatullinen kristinusko eroaa radikaalilla tavalla. Tätä karismaattinen liike ei ole vaalinut, vaan se on kaiken aikaa liittänyt uskon käsitykseensä aineksia muista lähteistä. Ne ovat kuin puroja, jotka valuvat kristilliseen puroon siihen sekoittuen. Edellä olen viitannut New Thought ja New Age-oppeihin.
Se, joka on tutustunut vaikkapa hindulaisuuteen ja kristillinen tiedeopetukseen, näkee piankin yhtymäkohtia vaikkapa Rodney Howard Brownen nauruherätys- ja parantamistoimintaan sekä Haginin uskon sana-opetukseen. Kuten Howard Brownen ihmisiä kaatava hindulaisuudesta tuttu Shaktipat-kosketus tai tuijotus, joka hindulaisuudessa tarkoittaa henkisen voiman, energian siirtoa henkilöstä toiseen. Hindulaisuus tuntee myös tavan, jossa gurun siunaama esine välittää voiman. Samoin karismaattisen ja helluntailiikkeen eräät julistajat siirtävät voitelun tai siunauksen johonkin esineeseen, josta sen uskotaan siirtyvän esineen saajaan. Suomessakin tunnettujen Bill Johnsonin ja hänen Bethel-seurakuntansa ja esimerkiksi David Herzogin opetuksissa kukoistavat New Age-aatteet. Bill Johnson koki niin sanotun Toronton herätyksen vuonna 1995. Bethel-seurakunnan profeettakoulussa opetetaan maksua vastaan muun muassa seuraavia asioita. 5-osaista pappeutta, eli järjestys ja johtajuus seurakunnassa, ensin apostoli, sitten profeetta, evankelista, pastori ja opettaja. Siunausten, kuten merkittävän aseman, johtajuuden ynnä muun sellaisen välittämistä profeetan kautta siunattavalle henkilölle. Tämä on siis suoraan Latter Rain oppia. Edelleen, kuinka vältetään tulemasta vääräksi profeetaksi. Sitten profetian mystisen puolen tutkimista, kuinka ohjata seurakuntia, liike-elämää ja kansoja profeetallisilla julistuksilla. Kuinka toimia Iisebelin, Juudaksen ja muiden pahojen henkien kohdalla. Kuinka kehittää ystävyyttä Jumalaan ja kuinka toimia varoitusten, kuten maanjäristykset, kuolematuhot, suhteen. Edellä mainitut Kenyon sekä Agnes Sanford yhdessä bisneshenkisten amerikkalaisten 1900-luvun alkupuolen parantaja-evankelistojen kanssa ovat karismaattisen liikkeen taustavaikuttajia ja opillisten käsitysten muokkaajia. John Wimber ja Peter Wagner edistivät epäterveen karismaattisuuden kasvua suuresti opetuksillaan 1980-luvulta alkaen. Niin sanottujen ihmeiden ja merkkien tuottaminen nähtiin välttämättömäksi seurakunnan kasvulle. Vaikka liike korostaa pitäytyvänsä yksin Raamattuun ja puhuu Kristuksesta, niin käytännössä Raamatun puhtaaseen veteen on kuitenkin liitetty muita vesiä ja saatu aikaan karismaattinen kaos. Yksi esimerkki voisi olla niin sanottu hengestä juopuminen ja kaatuminen, josta on tullut liikkeen piirissä tavoiteltu kokemus. Ja tämä ynnä muut kokemukset käsitetään tavoiksi, joilla Jumala kohtaa ihmisen. Karismaattiset puhujat jakavat omasta mielestään Jumalan voimaa, joka tuntuu kuin sähkövirta ruumiissa, saa ihmisen käyttäytymään järjettömän tavalla, tainuttaa transsitilaan ja niin edelleen. Sitä, mitä karismaattisen liikkeen kokouksissa tapahtuu, on aina tapahtunut myös väärissä uskonnoissa ja okkultisissa kulteissa. Esimerkiksi kykenemättömyys puhumaan ja liikkumaan on aina ollut okkulttinen ilmiö. Terve kristillisyys on sen torjunut, samoin kuin muutkin väärät karismaattiset kokemukset. Jumalan läsnäolo on nykyisessä karismaattisessa liikkeessä, tunteissa ja fyysisessä kokemusmaailmassa todettava ilmiö. Kun tämä läsnäolo leviää yli maailman, seurakunta tuo Jumalan valtakunnan maan päälle, näin ajatellaan. Bill Johnsonin seurakunnan opetuksen mukaan jokainen uskova on yliluonnollinen toimija ja ihmeiden ja merkkien tuottaja Jeesuksen mallin mukaan. Bethel-seurakunnan nettisivuilla painotetaan, että Kristus palaa kunniakasta ja voittoisaa morsianta hänen seurakuntaansa varten. Olemme kuninkaan poikia ja tyttäriä enemmän
kuin armosta pelastettuja syntisiä. Karismaattinen liike lähti jo alussa kokemusten tavoitteluun. Se jätti huomiotta, että Jumala ei ilmoita itseään langenneille ihmissuvulle syntisen ruumiin ja sielun maailman kokemuksissa ja tunnemyrskyissä, vaan hengessä. Jumala kohtaa meidät kaikkein syvimmässä olemuksessamme ruumiin ja sielun tasojen takana. Tähän kohtaamiseen liittyy Jumalan avaama ymmärrys, asioiden pohtiminen, niiden käsittely mielessä, oman minän täydellinen kelvottomuuden tunto ja tunnustaminen, eli syntiseksi tuleminen Jumalan edessä. Sitten Jumalan ilmoituksen hyväksyminen ja Kristuksen sovitusteon omakohtainen käsittäminen ja vastaanottaminen totuutena. Jumalan ja evankeliumin voima on ennen muuta siinä, että ihminen omassa itsessään ja omasta mielestään kokee enentyvästi oman heikkoutensa ja huonoutensa. Sitä vastaan taas Jumalan armoteko, Kristuksen merkitys, aina entisestään korostuu ja kirkastuu sisäiselle ihmiselle. Tässä kehyksessä toimivat myös raamatulliset armolahjat. Lopuksi lyhyt luettelo eräistä seikoista, jotka ovat olleet mukana karismaattisessa liikkeessä alusta lähtien. Raamatulle vieras keskittyminen pyhään henkeen. Raamatullisten armolahjojen vääristely. Käsitys, että liike on erityisesti palauttamassa raamatulliset armolahjat seurakuntaan. Raamatun sanan tarkoituksen ja merkityksen muuttaminen. Yksittäisten jakeiden liittäminen irti asiayhteydestä tukemaan väärää opetusta. Raamatun sanan vähättely ja halveksunta. Esimerkiksi sen kuvaaminen vanhaksi ilmoitukseksi, kun taas karismaattiset julistajat saavat uutta ilmoitusta suoraan Jumalalta. Muun muassa Tommy Tenney, Jumalan tavoittelijat -kirjan kirjoittaja, kuvaa Raamattua homeisiksi sivuiksi siitä, mitä Jumala on joskus tehnyt. Kirjaa suosittelivat monet karismaattiset johtajat. Jumalan ja hänen läsnäolonsa pyrkiminen kokemuksien ja tunteiden kautta. Kuvitelma tuoda taivas maan päälle. Ihmisen oman minän, oman voiman ja kyvyn käsittäminen Jumalan voimaksi. Liikkeen ihmeet ja merkit, jotka usein miten ovat liioittelua, manipulointia ja mesmerismiä. Vääriä oppeja levittäneiden saarnaajien ja evankelistojen ihannointi ja seuraaminen. New Thought ja New Age-aatteiden vaikutus ja niiden liittäminen kristilliseen oppiin. Valtateologia, eli pyrkimys hengelliseen, henkiseen ja poliittiseen valtaan maailmassa. Ihmiskeskeinen auktoriteettikäsitys, eli TV-saarnaajat, parantajat, nykyiset apostolit ja profeetat. Huomion kiinnittäminen pahoihin henkiin, niiden oletettu sitominen. Ihmisen sisäinen parantaminen, liike. Ylistämisen korostaminen keinona, jolla päästään lähelle Jumalaa. Maailmallisen bisnestiedon sekä ihmiskeskeisten mainosten laaja hyväksikäyttäminen. Inhimillisen ahneuden, rikkauden ja vallan tavoittelu ja sen kautta maallisen menestymisen käsittäminen Jumalan erityiseksi siunaukseksi. Erityinen tarmo rahan keräämisessä. Anna ja Jumala antaa 10, 100, jopa 1000-kertaisesti takaisin. Väärin ymmärretty kristittyjen yhteys. Yhteyden tavoittelu ja yhteys katolisen kirkon kanssa. Protestanttisen uskon ja uskonpuhdistuksen vähättely. Haluttomuus raamatulliseen oppien erottamiseen ja arviointiin omassa liikkeessä.